Tervetuloa uuteen videoon. Tänään meillä on luvassa mahdollisuustutoriaali ja kaksi ainoa asiaa, mitä tarvitset tähän, oot sinä ja tukeva tanko. No, meillä ei ole se toista asiaa, tämä on aika heiluva tanko, mutta se ei mua ainakaan se tekemässä mahdollisuuslappeja. Ja ensimmäinen vaiheena meillä on momentumi, let's go. Me käytetään momentumia alun, koska tässä vaiheessa me ei vielä osata tehdä kunnon mahdollisuuslappia ilman minkäänlaista momentumia. Ekana liikkeenä otetaan jalolla vauhtia, eka kädet tankoon totta kai, sitten otetaan jalolla vauhtia. Ja käytetään sitä momentumia meidän eduksi. Tässä vaiheessa vielä ei mennä tangon ylitse ollenkaan, vaan käytetään vaan momentumia ja treenataan tätä liikettä. Ensimmäisessä vaiheessa tosiaan jalat menee niin pitkälle kuin saat, ne yksi jalka tai molemmat jalat ihan oman maun mukaan niin sanotusti. Ja totutellaan tähän liikkeeseen, että siihen momentumin alkuvaiheeseen vielä. Ihan vaan menette niin pitkälle kuin pääsette tässä alussa vielä. Tuon ensimmäisen vaiheen jälkeen yhdistetään toi liike toiseen liikkeeseen, mikä on polvilla otetaan momentumia. Eli äsken otettiin pelkästään tätä suosilta jaloilta. Sen jälkeen tulee polvet mukaan, eli täältä menee ylös. Ja yhdistetään noin kaksi liikettä, ja sen mulla luodaan se momentumi, jos me päästään lopulta tangon päälle. Ja tässä vaiheessa vielä ei todellakaan ottaa mennä tangon päälle, vaan treenataan momentumia ja noin kahta liikettä yhdessä. Seuraavaksi mennään suoraan mahdollisuuslappiin, eli me yhdistetään mitä me ollaan opittu tähän mennessä, ja tehdään sitä bombo-kombo suoraan. Eli otetaan vauhtia momentumilla, sit vedetään polvet ylös ja siitä tangon päälle. Ja kaksi semmoista hyvää vinkkiä mun mielestä on, että työntää itse niin paljon tangon päälle kuin pystyy tuossa ylhäällä, kun pääsee tarpeeksi ylös. Ja toinen vinkki on, että ei edes sillä itse suoraan tästä ylöspäin, vaan pitää sillä vähän kaasesta tai vähän taaempaa. Että saa niin sanotusti enemmän niin kuin tilaa siihen liikkeeseen, että se on helpompi suorittaa. Eikä nyt yhdistetä, mitä me ollaan opittu, momentumi ja suoraan mahdollisuuslappiin. Ja muistakaa työntää itse mahdollisimman ylös teidän ylävartalolla. Eli täältä vaan jalolla vauhtii polvet ylös, eli tangon päälle työntö. Ja katsokaa kuinka paljon helpoin mulle on vetää mahdollisuuslappeja momentumilla kuin ilman momentumia. Et momentumi on alussa tosi tärkeetä. Ja mun mielestä yksi tärkeimpiä asioita, mitä monet missaa, on se momentumin käyttö vielä alkuvaiheessa. Myöhemmin sitten voi opetella ilman momentumia, kun kehittyy tässä liikkeessä. Muutama vinkki tuohon ylöspääsyyn on, että kannattaa pitää ranteet aina mukana siinä liikkeessä. Jos sä lähdet sinne alas roikkumaan tai jäät sen jälkeen, niin se on paljon vaikeampi päästä siitä ylös siitä vaikeimmasta kohdasta. Toinen vinkki on, että miettii niitä peukalon ja sormien asettelua yleisestikin. Et mä en tykkään pistää peukalon tangon alle, mutta monille on helpompaa pistää se tangon päälle ja vetää sitten siitä ylös, koska silloin se peukalo ei hiesä niin paljon tai hidasta välttämättä sua. Et se riippuu niinku ihan mistä itse tykkäät ja oman tyylisesti, miten kannattaa tehdä. Yksi virhe, mitä on paljon nää, on niin sanottu chicken wing -taktiikka, eli vetää tästä toiselta puolelta ensin kädet ylös ja sitten vasta toisen puolen käden ylös. Elikkä ja tulee toiselta puolelta jälkikäteen tuolta. Ja siinä on tapaturmaisesti se, että vetää ihan väärällä formilla ja käy esim. Olkapäähän jotain. Että kannattaa olla aika tarkka tosta liikeradasta, kun sitä tekee. Ja varsinkin jos tekee tuota pitkään, niin loputhan siihen tottuu. Sitten se menee aina automaattisesti ihan väärin se liike. Niin kannattaa olla aika tarkka, että vetää ihan oikein ton liikeradan ja koko mahdollisuuslapin loppujen lopuksi oikealla tavalla. Yksi mahtava vinkki, yksi mun lempivinkeistä on, mitä monet ei hyödynnä ollenkaan, kuminauha. Tää auttaa ihan sikana, varsinkin aloittelee tosi tärkeä väline niin sanotusti tähän liikkeeseen. Ja totta kai alat ihan normaalisti tähän kuminauhaa ja sama liike, rata, sama liike, mutta kuminauhankaan. Ja tää kuminauha tekee, että se vähentää sun painoa, varsinkin täällä alhaalla, kun se on niinku jäykimmillään, vetää eniten. Se auttaa ja vähentää sun painoa, niin tää liike helpottuu huomattavasti. Ja jos me verrataan vaikka mun normaaliin mahdollisuuslappiin kuminauhaan verrattuna, niin totta kai se menee paljon helpommin. Mä en käytännössä käytä yhtään voimaa kuminauhankaan. Ja mitä mä itse tykkään tehdä kuminauhankaan on räjähtäviä mahdollisuuslappeja, eli ihan vaan vetää ihan kunnolla, koska tää kuminauha helpottaa niin paljon. Eli vahvasti suosittelen kuminauhaa. Ei ole niin väliä mistä hommat, mutta kunhan on vahva kuminauha, sun painolle sopiva. Et jos susta tuntuu, että sä tarvit vahvemman kuminauhan, niin kannattaa katsoa vähän niitä, mikä on sulle sopivin. Ja totta kai monet ajattelee, että en mä halua homma kuminauhaa, ei mulla ole varaa semmoseen. Tää maksaa hyvällä 10€. Ja tää on niin tärkeä sen esityksen kannalta. Monelle vaikein vaihe tässä liikkeessä on se keskivaihe niin sanotusti, että on matkalla ylös, niin tänne ylös pääseminen tässä keskellä. Toihan on ehdottomasti se vaikein osuus ja ottaa niiden ranteisiin varsinkin, että kannattaa olla aika varovainen varsinkin ranteiden kohdalla, mutta muutenkin kun tuota liikettä tekee. Ja herrassa sanottuna mulla ei oikein ole mitään ekstra niin kuin tarkkaa vinkkiä tohon vaiheeseen, mutta silti suosittelen, että lämmittelee ja treenaa tuota liikettä. Siinä maassa, se on sellainen tanko,
mikä yltää maahan, niin sitä liikerataa tekee tällä edestakas. Se on tosi hyvä vinkki ja auttanut mua ainakin paljon. Ja niin kuin sanonut jo monta kertaa, kun minä vaan helpottaa tosi paljon tämän liikkeen kanssa. Tosiaan siinä oli masalatutoriaali ja mut kysytään usein, että monta leukaa pitää saada, että voi tehdä masalapin. Siinä on semmoista tarkkaa määrää, että se riippuu paljon henkilökohtaisesti ja masalap ei niin sanotusti ole edes voimaliike, se on enemmänkin tekniikkaliike, mutta monet sanoo, että 10 leukaa on aika hyvä määrä ja se on mun mielestä aika hyvä määrä kanssa, mutta jos saat 5 leukaa, ei todellakaan meinaa sitä, että sä et saisi masalappia. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, pistä tykkäsi tähän videoon, pistä mun laitilaukseen ja me nähdään seuraavassa videossa.